if I wanted to poison you, I pick another way. Anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, un petit joyeux anniversaire, happy birthday to you. Heippa Antti, tervetuloa 30 tälle puolelle. Hieno mies, pysy sellaisena. Nimittäin täällä 30 tällä puolella on ihan hyvä olla. Meillä täällä tämmönen käärö, dogi, omakotitalo, farmariauto, 4 suora. Ei harmita ollenkaan, hyvää vauhtia samaan suuntaan tulossa. Paljon nuorina tehtiin hienoja juttuja. Ne ajat on takanapäin, että on pelkkää alamäkeä tästä eteenpäin. Ei vaan, täällä on ihan hyvä olla, että tervetuloa vaan. Ja sitten lopuksi paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea kummelle, paljon onnea vaan. Parikata saimas. Onnea kummelle. Paljon onnea, Antti. Antti Autti, elävä legenda. Elävä legenda. Lumilautailun Indiana Jones. Isojen ja pienten vuorien sekä puuterilumien eeppinen sankari. Eeppinen sankari. 30 vuotta mittarissa, onneksi olkoon siitä. Uskomattomat saavutukset jo tässä vaiheessa kehissä. Mahtava asenne ja tekemisen meininki. Ennen kaikkea halu auttaa kaikkia ja varsinkin junnuja. Ne on ihailtavia piirteitä. Jatka samalla polulla. Sitä on nimittäin tosi mukava katsoa. Ilo seurata ja sillä polulla näyttää ilmiselvästi olevan vielä kynnettävää. Tähän loppuun haluaisin Mr. Spockin sanoin kertoa. Live long and prosper. Hei! Hei! Happy birthday, Antti! No, thank you. Paljon onnea Antille! Hyvää syntymäpäivää! Moro, veljeni. Se on Tuomas tässä. Tulit muutama vuosi ennen minua tähän maailmaan. Samasta naisesta, äidistämme, niin kuin tiedät. Ja haluaisin vain toivottaa sinulle, että hyvää syntymäpäivää. 30V. Kerran se täytetään. Perässä tulla ja lujaa. Konnichiwa. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Antti, paljon onnea vaan. Onnea Antille. Paljon onnea 30-sille. Myös meiltä. Karvisna siis laulu. Se on oikein juhlatamineissa laitettu tänne sulle ja terveisiä täältä Rovaniemeltä. Sä oot ilmeisesti Japanissa vielä tämän videoaikaa. Niin tervetuloa kotiin ja Karvis ottaa kans innoissaan niin kuin kuvasta näkyy. Happy birthday, my friend. Thank you for coming to Japan on your birthday. Happy 30-30. No onneksi olkoon. Paljon onnea. Ask you wanna be
No niin, morjesta Antti. Ajattelin, että tämmöistä pientä syntymäpäivän viihdettä, kun ei pysty livenä järjestämään mitään ohjelmaa sun 30-sille. Terveiset täältä lämmöstä ja ystävälle erittäin lämpimät 30-vuotis onnittelut. Moi Antti, Arman tässä terve. Siis tajuut sä, jotkut ihmiset oikeesti täyttää 30 vuotta, niin kuin sä. Sen takia mä haluaisinkin mun kaveri HP:nkaan laulaa sulle yhden laulun. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Antti, paljon onnea. Taivas lyö tulta, yläpuolellamme kaikuu kallioilla äänitotuuden, joka merkki metallisen veljeyden. No niin Antti, mahtavaa 30-vuotis syntymäpäivää, paljon halea ja pusuja, oot ihan uskomattoman siisti mies. Onnee! Armani onnittelee kans. Se lähettää täältä sulle pusuja. Saattaa sulle kielareita. Terkut Aspenista ja oikein paljon onnea. Onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Antti, paljon onnea vaan. 30V. Moro Antti! Ja hyvää synttäriä sinne. 30V, sehän on jo melkein aikuinen. Palattiin muutama päivä sitten sun kanssa Tamokin ja Lyngenin reissulta ja oli hitoa hauska kuvata taas sun kanssa. Ajettiin siellä sellaista pitkää suoraan ja sä sitten spottailit tien molemmin puolin eri laskupaikkoja ja fiilistelit muutenkin näitä vapaalaskuhommia. Mieti, että se on aika siisti näkökulma elämään ylipäätään, että näkee mahdollisuuksia joka puolella, mihin sitä päälle kääntää. No, niitä reissukuvia en ole ehtinyt vielä siirtää koneelle, joten synttärilahjaksi mä teen sulle yhden mun lempparisoteesta tuolta Japanin reissulta. Vetään hauskaa päivää ja juhlitaan sitten keväällä, kun taas tuut takaisin Suomeen, niin lisää. Moi moi! Se on terve. Kamulta ja multa terveisiä ja onnittelut meiltä kaikilta. 30 vuotta täynnä, hieno homma. Toivottavasti seuraavat 10 vuotta yhtä lailla intoa painaa ympäri maailmaa. Ja mahtavia laskuja. Hieno ollut tehdä jätkän kanssa yhteistyötä ja päästä laskemaan mäkiä. Toivottavasti seuraavana 10 vuotena päästään vielä enemmän. Tsemppiä ja palataan. Kippis ja kulaus. Moi. Moro Antti. 30 vuotta. Paljon onnea. Ja tsemiä reissuun, missä päin meetkin. Täällä ollaan Norjan länsirannikolla. Suuret pikeli väijys. Ihan armoton tuuli ja sade. Mitä sieltä tulee? Kiitti kaikista yhteisistä reissuista ja toivottavasti päästään snowballiin mahdollisimman pian taas yhdessä. Terve mestari. Moi! Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Antti, paljon onnea vaan. Woo! Mestari, kato mitä löytyi. Lupasin joskus pistää seinälle, kun muutan omaan kämppään nyt tossa se on. Hyvää syntymäpäivää! Hei, hyvää synttäriä. Nähdään hei! Moro! Morjens Antti. Näin merkkipäivänä ajattelin sanoa sulle, että saat varmaan tosi paljon niitä toivotuksia, missä sanotaan, että ikä on vain pelkkiä numeroita. Mutta sehän on paskapuhetta. Se numero ja ikähän nimenomaan kertoo, että kuinka vanha ihminen on. Niin senhän puolesta se on vähän kusetusta. Mutta älä anna iän ikinä olla este tulevaisuudessakaan minkään tekemiselle, koska et ole antanut sen olla nytkään. Ei muuta kuin paljon onnea ja hauskaa synttäripäivää sulle. Terveisin Mäskiare.
Outie. Welcome to the Auntie's world. Spliff, Giro ja Billabong. Antti on 30, se on 30. On se silti sinisilmäinen, vaik se on 30. Antti on huimapäinen, 30. Antti täyttää 30 vuotta. Antti on ihan boss, eikä suotta. Antti Chiga onks laskukeli ja suuntaa sinne, mistä löytyy puuteri. Antti on vanha stara läpi elämään. Elosta se löysi itselleen emännän. Tai paremminkin daamin parhaan. Ei vaistot vie Antti harhaan. Antti autti niinku astronautti. Ilmojen halki se liittää. Kuke tahtoo sua kiittää, kun on saanut henga sun ja Ellankaa. 3. pyöränä se on life niinku elämä, joo. Antti on 30. Siinä lumilautailun juhlalla, kun ensi kertaa tapasimme, oli pikku humala. Tulit sanomaan, että mulla oli kananperse päällä. Olit kyllä silloin vähän heikolla jäällä. Pääsit kuitenkin suosiooni nopeasti, ja siellä olet ikuisesti. Syntymällä tortilla molemmalta rukalle palaat. Olen iloinen siitä, että tunnetaan. Sen takia juoksen auringonlaskuun juoksisi tanssimaan. Onnea Antti, universumi olkoon hyvä sulle. syntymäpäivää. Terveisiä jätkälle täältä sun kotikeskuksesta Rusalta. Äkkiä ollaan perheen kanssa menossa. Hyvää syntymäpäivää. Start a close up with that, and then pan out. I'm recording right now. Yeah. Are you? You're recording. Hey, you're recording. Okay. Go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Auntie. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, Auntie. Memorial 30 years old. Now storming in Hakkaisan. 3 years ago, you coming here and meet us up, and your life changed, my life changing too. We are so happy to meet you, and thanks to visit here and be a friend with us. Thank you very much. Happy birthday. Takumi Nagai, be with you. Auntie. Happy birthday, Auntie. He's freezing. He is forgotten his word. Happy birthday! Happy birthday, Auntie. It's TK. I'm here to celebrate your birthday. See you here in Hakkaisan. See you soon. Hyvä Antti from Town. Happy 30th birthday, and I really hope to see you very soon together with Ella, and I hope you settle here very soon and make a lot of snowboarders to fill up this place with happy kids. So have a hell of a party. Rock on. Hi Auntie, it's Will J. I'm out here in New Zealand. I just want to say happy birthday. I think it's rare that you've made it 30. It's such a cool milestone.
I want to say it's been rad having you as my friend. Over the last few years we've been on some cool adventures together, and I've really enjoyed hanging out with you and spending time with you. Yeah, Abs and I have got a different place here now, and as you can sort of maybe heard or knew, our situation's probably changed a bit, so here she is here saying happy birthday. Happy birthday, Auntie! Yeah, and this is Lillian as well, so she looks like she's happy to see you, I think. And yeah, woo! So yeah, we won't keep you, but we hope you have an awesome day, and we're thinking of you here out in New Zealand, and we hope that we see you soon, definitely this winter here, and otherwise, yeah, have an awesome day. Congrats on all your amazing achievements, and all the best for the future, bro. See ya! See ya, happy birthday, have a good one. Woo. Onnea Antti. Morjesta Antti ja onneksi olkoon. Se on 30 kohta täynnä. Mä tässä tajusin, että mä olen tunnettu jo yli 20 vuotta. Ja se on aika pitkä aika. Yllättävänkin pitkä aika. Nopeaa mennyt. Ja paljon on tarttunut hyviä muistoja matkan varrelta. Toivotaan, että niitä tarttuu myös lisää tulevaisuudessa. Ja ei se 30 niin paha usko pois. Tästä se matka vasta alkaa. Ja keep on slashing. Katellaan pohjoisessa. Morjes! Cold Lipolysis. Uusi mullistava tekniikka, joka jäädyttää rasvasolut pois kivuttomasti. Voit hoikentua ilman treenausta, rankkoja dieettejä tai kalliita ja vaarallisia leikkauksia. Tekniikka on ollut tähän saakka vain ammattilaisten käytössä. Hei, hyvää syntymäpäivää Antti. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Antti, paljon onnea vaan. Slim Freezer Belt käyttää samaa tekniikkaa kuin ammattilaiset. Aseta vyö haluamallesi alueelle, valitse ohjelma ja anna Slim Freezerin jäädyttää pois rasvaa. Saat toivomasi solakan ulkomuodon. Muistan kun pieninä poikina ulkona leikittiin. Muistan kun ilman huolia hauska me pidettiin. Nyt solmiot kauloissansa kaverit kulkee vaan. Ne kai kasvoi aikuisiksi, en enää mua moikkaakaan. Muistan kun nuorina poikina kimpassa kuljettiin. Onnea Antti. Tasan 10 vuotta sitten Sappeen paipilla. Aurinko paistaa, jätkä vetää mellakka feikkiitä. No kelaa kuin siistiä. Aika pitkä matka ollaan tultu siitä. Kimpassa tehty vaikka mitä, on laskettu paippeja Boreaalissa ja hyndiä ja ukko on käynyt voittamaan parit skabat matkan varrella. On laskettu putikkaa Japanissa ja Alaskassa ja Uudessa-Seelannissa. Ihan törkeen siistää muistaa. Ihan törkeen siistää muistaa. Meikä on aika ison kiitoksen niistä jätkällä velkaa. Ukkokin täyttää nyt 30. Kelaa 30, ei olla 20 enää. Mut hei, me ollaan oltu ihan vitun liekeistä tähän asti. Ja tästä se vasta alkaa. Yeah.